vaan nyt Sorankylässä, johonkin Tanhuvaara vai Tankovaara vai mikä se oli. Joku sen niminen paikka, pitää katsoa kartalta. Ei siellä olla, mutta Sorankylästä noin 6 kilsaa. Tää oli Puskaparkkikartassa ja tässä ollaan tosiaan yksi yö. Ja ihan kivalla paikkaa, noin 100 metriä tuosta isosta tietä pääsee hyvin tuolla isollakin autolla. Ja tuossa menee tosiaan iso tie. Päiväsaikaan siinä menee jonkun verran liikennettä, mutta tällään on hiljentynyt tää paikka. Tonne päin noin 400 metriä, se on aivan mahtava uimapaikka, semmoista hienoa hiekkaa. Ja huomenna sitten mietitään, mistä itsemme taas löydetään. Välillä on tullut tommosia 10-15 minuutin saarekuuroja ja ukkosta on ollut. Ja nyt on ollut hetken aikaa vähän hiljaisempaa. Mä en muista, mikä tää järvi on vai mikä, luokitellaanko tää joeksi vai tekojärvi vai mikä hitto tää on, ei mitään muistia.